Tokko se saa enempää vauhtia? Nyt on tullut se. Miten tuo näytti nyt noin syvälle tuo? Ei paarumi meinaa pitää. Ajoitan niin. Onko ne nyt? Mitkä? Kolme ykköstä vai kolme? Eikö se ole kolme? Meille Toyotaan näin. Teillä on siis... Ei joo, ei. No onhan meillä ihan pienet sirkkelit enää. Niinku leiman periaatteessa. Muilla mä oon aina käyttänyt. Ei kehtaa perkele lyysä. Henkilöauton renkaat. On se vähän karun näköinen. Kyllähän ne nyt leimun saa ja kaikkea. Hyvä, niillä on polttaa kuvia. Ei meillä. Onks hyvä? Kaikki on. Älä tulla Kaikki on ylös! otteessa mitä vaan voi olla. Paitsi verran. Muuten kaikki. Kolmapaikkainen puskurit ja alustat ja kaikki. Nyt on helpommin tuskuri. Hautumaan. Ja teettävä tänne hautumaan. Kuljetetaan vähän eri. Saat näin päin Ei. Saatko sä Mare vekslattua, että tuossa periset tuolle, että se tuli suorassa linjassa näin? Ei saisi, mutta se ei halua mä kääntyä tuo. Kuljetaan tuo perse aina. Käytä niitä lukkoja. Joo, niin no joo, unohtu. Inverteri on sulla mukaan. Minä vähän tuolta toista kohti, tuolta rannasta pois. Ei viekös tuo lutakko siihen kuoppaan? Vie. Jaa, vie siihen. Tuli siellä. On se laitettava naruun kiinni. No ei nyt sen. Vaan sinun renkaan. Pääseekö se sitä lutakkoa pitkin ajamaan tuonne? Pitäisikö sen nyt päästä pois sieltä? Anna nyt ryskäyllä vähän. No tuolta! Käännä toisinpäin, niin sä pääset etuperin sieltä. Niin. Kuljetaan, ei se... Kyllä se sitä kääntyy, vekslaat vaan. Vaan tuossa tilaa. On sinä lantaa.